Hyvää huomenta. Kello on 23.49 sunnuntai-iltana. Lähin vähän aikaisemmin aamuvuoroon, maanantai-aamuvuoroon. Tää lähtee viemään tämä tuonne tuon. Luulee on Mersulle kahtovat, että mikä se oli se vikiin, että oliko se suutin vika, vaan mikä se on, kun polttoaineen painetta se herjaa. Ja eihän ne ollut silloin toissa viikon perjantaina kävi siellä Mersulla tämä auto, niin kuulerit ja nuo oli koeponnistaneet, että ne ei ainakaan vuoja, että se ei siitä kuulunut se sirinä, vaan niin ne sanoi, että se ei saattaa. Tää injektorit ääntää tuolle sirkuttamalla semmoista linnun ääntä, niinkä pitää. Niin. Oli ne vissiin. Toivottavasti ovat injektorit varannut, kun se on viikko sitten on varattu se aika, mutta ne oli aikonut osaa tilata, ja kun ne tulee hehkulampusta lähtien, niin yksitellen tilataan tuota Saksasta, niin toivottavasti ne on ne osat tullut, jos siihen tarvii alkaa vaihtelee. Minä en jää oottelemaan sinne, kun se sen verran oota, että oi, kuulen tuon. Kuule, että mikä siinä on niinku vikana, että kannattaako jää oottelemaan, vaan en usko, että jää oottelemaan. Otan laina-auto sieltä ja lasettelee himaa. On syksyinen keli, 9 astetta on lämmintä ja no nyt ei saa mittaa se. Koko viikonlopunpa se satoakin. Urahat, ei oikein tohi puottas. Täyttä laukkaa. Niin kuin tiedän, jos se on pirun lervalla tuo, niin sehän lähtee noista. Ui, urista laukkaa. Tämähän raskas kulkunen tii. Ui, helee. Kova runko se on, mutta meinaa jarruttaa vauhtia. Totta täältä nyt pois päässä. Semmonen. Ei se mikään mukava ole tähän aikaan lähteä, mutta minkä mä sille voi. Tää nämä romut kuntoon saa. Niin koivuja tosiaan on menossa hakemaan piitteoihin. Smurfit kapalle viiä keikka sinne. Ei mulle itse asiassa olisi ollut oikeasti herätyskään päällä vasta kun. No nyt oli puoli 12 se olisi ollut herätys. Kuue aikaa mitä minä menin nukkumaan ja vähän jälkeen kuue. Ja joo, 11, mitä minä heräsin. Eikö 10 aikaa heräämme, että se on sama lähtet. Nukkuu sitten aamulla tuolla. Luuleossa ne aamun pisimmät tunnit pois. Jos puolen yön jälkeen olisi lähtenyt näin aikaan vasta hallinta lähtenyt, niin minä annan ne jo toista tuntia, mitä minä olen ajanut. Ottakaa se lähtee aina väärään suuntaan se. Toista tuntia ajanut, niin se on paljon tekee se, että pääsee hyvissä ajon nukkumaan. Tai hyvissä ajon nukkumaan, mutta saapii nukkua ne aamutunnit pois sieltä sitkaimmat. Täällä on ihme tämmösiä. Uria, miten ne on painautunut tuun? Nää työvaloja taaksikin päin. Tuokat ei pelaa tuo kartta. Minä katon perkele ajanut vaikka minne asti. Liikkuuko se tuossa kartalla tuolla? Liikkuu.
tai sitten ei. Onko ne kenturat vaan niin huonot tossa? Mä oon mennyt urille tämä tii. Milloin minä täältä kävin silloin hakkeen tuota? Mitä minä kävin täältä muuten kerran hakemassa? Siitä on jo varmaan 3 viikkoa aikaa. Mitä minä otin? No niin, seeskara, mäntytukki, joo. Oho. Tähän on niinku henkilö, nuo uimaa, niinku maasturien uraat jäänyt tähän tie. Tämä on niinku ihmeellistä. Onko se sitten, kun ne on täällä kulkeneet vesisatteen aikaan, niin... Ja käyttikö se sitten niin jäässä täälläkin maa, että se tuota... Kun se on hittaasti sulanut, niin se on myhiin. Aivan tommoset maasturien uraat. Ei tämä niinku... vauhtia jarruta, mutta melko mulju on aija luikertelle. Herranen aika, herra johtaja. Joo, sehän tosiaan tulla paakahti se 2 miljoonaa täyteen. Täyteen silloin lauantaa, kun se oli. Niin joo, kun se oli mulla, joo, kun minä tarkoitus oli, että se tuota, oi. Minä ne purkupaikka osaa kakkosen julkaisen heti, kun tulee 2 miljoonaa täältä, niin sehän meni tota... Mitä se oli, kun minä kahtoo statistiikkaa, niin tota, se oli 2 miljoonaa ja jotta 100, olisiko se 170 tai jotta ollut yli 2 miljoonaa se katselukerta, niin minä, että nyt minä julkaisen sen purkupaikkavideon. Tuommoisia pikkupätkiä on muutama 100 metriä, 200 metriä, on semmoisia vähän kysymysmerkkejä. Sitten on tämmöisiä hyviä kohtia. Tässä se oli nosturi silloin tässä, kun minä viimeksi täällä kävin. Tästä en näe hirveästi ole matkaasi. Joo, peveli. Ja taas tulee tämmönen... Suuri suosio saanut pimeä video. Joko se tästä kääntyy? Ei se luvi tämä. Tässä oli toinen nosturi silloin, kun minä kävin täällä. Tässä risteyksessä. Mutta joku ottaa, että tässä oli tässä risteyksessä, vaikka olikin se nosturi silloin. Joo, mä tiedän, se vissi vähän huonoa, kun mulla oli silloin, kun minä viimeksi yökuvaa kuvannut, niin se oli 4K mulla resoluutiona. Niin se siksi vissi on vähän huonompi, kun se pimmässähän pitäisi olla joku, se tämmöinen, niin nyt pani 10-80 ja 30 freimiä pani sekunnissa, niin pitäisi yökuvaukselle olla parempi se. Eikä tämä tietenkään tämmöinen märkä mäntykangasmaisema, niin ei tämä hirveästi valaise tätä videoa muutenkaan. Puutko on ihan rungoton pikimustia, kun niin märkiä ovat. Voi olla mieleen, minä en tiedä, onko ne enää koneet täällä hakkaamassa. On sillä tuolla eessäpäin vissiin joku lanssi, mutta tuota... Voi vielä lava-aatolla olla mielenkiintoinen aija tämmöstä. Lervasta uraa tietä. Tästä se taittaa kääntyä. Jatkuu ne tuonne eteenpäin jäljet. Katsotaan, missä kunnossa tämä on tämä. Toivottavasti tämä on kovaa tänne. Tai se on perkele kovaa rannan usein tien. Kovaa. Meneekö kivikkonenhan tämä on? Tätä runko varmaan ollut ja ainakin kun kahtoo tuota maisemaa. Ja niin, se ei tiedä, että mihin juoksee, kun yhtäkkiä valot tuli näkyy. Meneehän sinne mehtään. Ei kun takaisin tulee valoa päin. Ei tullut takaa. Mitä pirroa täällä ajellaan keskellä yössä? Onko täällä koivua niin paljon?
Ole 70, se näytti 70 jotta. Oohan tää. Onhan tää. Onko mikrossa tuo aluslautanen lähtenyt irti siitä rullasta, kun kuuluu kolisevan? Joo, siellähän Aasian kirjeenvaihtajamme Kyösti K, niin kyseli, että mitä se otti aikaa tuommoinen videon teko, niin. No minä siinä videolla sanoin, että itsessään sen videon editointi, niin se oli aika lailla 5 tuntia. Niin kuin pelkkä se editointihomma. Ja no, se renderöinti ja nehän kuuluu, ne on sitten eri asia, pakkaa niitä ja YouTubeen lattaamiset, niissä meni se ihan 2 tuntia niissä sitten, mutta sehän ei niinkö, sehän tekee itse tuo tietokone siinä, mutta tai ne hommat, mutta niinkö minun työaika siinä, niin se oli 5 tuntia oli se editointi, ja sitten niitä Google Earthillä, kun kääntyköhän tämä kerralla ja kuhen tässä on pehmeät reo, uskaltanut oikein tuossa lähtiessä aijattu reunoja, niin se Google Earth homma montakahan minä niitä silloin kerralla kahtelin, ja no minähän nyt kahtelin, niin elikkä siinä oli 39 niitä paikkaa, ja mullahan jäi sinne vielä, montakahan niitä jäi ja valmiiksi niitä paikkaa, olisinkohan joku 47 vaan 8, kun minä sen ensimmäisen videon jälkeen ehtiin noita Google Earthille näitä paikkoja, niin niissä meni varmaan joku 4 tuntia, että olisikohan tuo videoossuus ollut joku 3 ja 3,5 tuntia ehkä tuo videoossuus niille kartta-animaatiovideolle. Ja plus sitten Facebookista kuvien kahtelut, niin kun ne on sieltä kaikki otettu, kun se on mulla se kova levyysi paskana, se, missä on kaikki ne kuvat, justi on noita samoja kuvia, mitä nyt Facebookistakin kahtelin, niin, ja niitä on ollut vaikka kuin paljon niitä kuvia, mutta eiköhän alkaa venyttämään sitä videoa, että se oli enemmän tuommoinen niin tietoiskuvideo tuolla. Se on vähän semmonen napakempi, niin en alkanut tuhottomasti niitä kuvia laittamaan. Ja osaahan ei tietenkään löytynyt ollenkaan kuvia. En muista, miksi niitä ei ole tullut edes Facebookiin laitettua. Silloin varmaan oli sitä aikaa ne ensimmäiset, niin 07 ja se 13 vuosia ei tullut niin aktiivisesti käytettyä koko sosiaalista mediaa sillä, että eikä se ollut siihen aikaan se kuvan lähettäminen, se oli sitä kirjoittamista vaan pääasiassa. Olisiko se siinä? Mä vien kyllä ihan varmasti tauon täytteen tässä. Niin. Mitä minä oikein höpötin, kun meni tuossa ajatus? Niin, se kuvahakuhomma, niin mitä mulla meni sinne sen kuvia hakkiessa? Kyllähän ne vissiin kaikki on jo. Olisiko ne kaikki? Ei ne vielä ihan kaikki ole. Kuvat haettuna, niin
kun mä taasin tuohon videoon hakkea vain suunnilleen ne kuvat, niin niitähän tuli tuohon joku, olisiko joku 30 kuvaa ehkä tullut katseltua netistä, mutta täältä Facebookista, niin minä luulin, että semmonen perkele, kun ei tule katsottua niitä aikoja. Sanotaanko, että semmonen 3 tuntia meni selatessa ehkä Facebookia. Tai se on helppo, kun menee toimintalogiin sinne, niin nehän löytyy sieltä. Nehän löytyy sieltä, kun tuota laittaa vain. Sitten kun tuu kahvit vielä herran. Niin nehän löytyy sieltä kuvat, kun toimintalogia ja sieltä ne julkaisut ja mitä siellä on. Sitten pystyy ne ottaa niitä hienosäätöjä, en muista niitä valikoita ulkoa. Niin. Sieltä laittaa, niin. Löytyy kuvat ja ei katso, sieltähän tallennetaan vasten tietokoneelle, niin tallenna kuvaa. Se ei sen kummempaa hommaa ole, mutta aikaahan se ottaa. Että mitä siinä tulee, niinkö 5 tuntia editointi. Sanotaanko 3 tuntia se Google Earth-homma karkeasti. Ja 3 tuntia Facebook. No 2,5 tuntia ehkä Facebook tuohon videoon. Niin 10-11 tuntia suunnilleen. Voin sanoa, että ei jää hirmuinen tuntipalakka, mutta tuota. Ne tulee katseltua silloin, kun on aikaa. Niin. Eihän niitä yhtä kyytiä tuommoisia kehtaa alkaa, mutta jakso alkaa tekemään. Ja otetaan puhe-elinmatka. Oho. Kuinhan tuo on Lervalla tuossa tuo? Aina se on metan puolella leimat, kun ei tien puolella näe. On ainakin yhdessä puussa. Onhan siinä. Hyi kaikkinensa, minkälainen lerva on. Kyllä se vepahto päälle, kun minä panin. No. Kusasta. Kyllä mulla vepahto. Kyllä sen putki on lämmin. Henki on vähän lämmin. Hei, kun minä panin jousiaan. En. Miten on jäänyt huomaamatta semmonen homma? Semmonen hommeliin. Mä tuun.
Vepaasta, että vähän kuivattaa tämä hytää ilmaston täällä. Pikkusen tulee lateeria puomin sisältä. On kati kun 2 vuorokautta vettä sataa. Kastuu katse mikään vaellaan. Sammaleet lentää. On tällä kyllä enemmän näitä koivuja, mitä tuo tietsikka antaa ymmärtää. No. Mennäänkö ne varmasti pehmeäksi kelit? Saa nähdä tuota kui hiljainen viikko se tuulee. Mä ollut, että saavi kotona olla illistellä. Ja mielellään onkin, ei sen puolella. Näistä ei kyllä saa painaa näistä puista. Sattuiko tämä kuin pahasti mulle niin kuin pieleen tämä pirssisijoittelu taas vaihteeksi? Vähän niinku keskellä pinnaa on tässä taas. No. Viikonloppuna vaan ei tullut tehty oikeastaan ei yhtään mitään. Mä ei pitää pystynyt mitään tekemään, kun oli niin märkä keli. Yhden kerran kävin postilaatikolla mutkan ja Ylitorniolla kävin ruokakaupassa, mikä se oli lauantai, kun se oli. Lauantai-iltahan se oli. Yhtäkkiä ruvesi tekemään mieli, kun mulla on pitkään on syönyt Snellmanin meatwursteja ja ihan yhtäkkiä tuli mieleen, että eikö mitähän minä tuota. Niin tuli mieleen, sitten kun minä lehtimainoksi. Tai Facebookissa näkyy joku kaupan mainos ja siinä oli venäläinen meatwursti paketin kuva oli siinä. Mä että ai että olisi mukava venäläistä meatwurstia saa. Mä että eihän se auta kuin hypätä auto ja pyyhkäistä Ylitorniolle hakemaan meatwurstia. Ja vielä sattui niin hyvä tuuri, että oli aivan kuule tuoretta Vaasan ruispallaa siinä, niin mikä sen parempaa on. Vaasan ruispalaa ja venäläinen meatwurst. On kovat on hinnat nykyään. Helvetti meatwurst. 9 ja 19 se iso paketti, niin venäläistä meatwurst. Kui se on iso, montako sattaa rammaa siinä onkas. En muista sitä paketin kokkaa, mutta ostin kuitenkin se iso, vaikka se oli niin kallis. Halvempi se oli se ostaa, kun
se pikkupaketti siinä, ei ollut kuin 100, oliko se 100, onko se 150 vai 170 grammaa, niin sehän oli yli 5 euroa se. Tuossa on, eikö siinä ole 600-700 grammaa siinä isossa pötkössä. Mutta on hinnat on kohdalla Mäiturustissa. Kat siitä on pitkä aika, niin se on maksanut kuin vitosen se Mäiturusti. Iso pötkä. Joten tuntuu siltä, että se ottaa sitä hintaluokkaa se oli. Se jää tuohon jonkun oksan varaan jää tietenkin könöttämään, kun jää tuohon pystyttyä. Tämä alkaa usva nousemaan, kun alkaa kuivumaan nuo rautaputket. Muuten heti melko nihkeitä nämä koivut pinnasta. Ei luista, ei mihin. Pitääkö ne ottaa tähän? Tieltä ottaa. On voimakas osumu. Olkaa. Onko se koaran päälle nousee? Sehän saattaa usvata. Melko lailla sumuusi tuolla välillä, kun tuli. Välillä oli näkyvyys aivan nolla. Onneksi ei poroja ollut. Poroja oli tuossa meidän kylällä, kun lähdin niin sellin risteyksessä, niin varmaan 300 oli siinä syömässä siinä niityllä tuota nurmikko. Oho! Ei tuo noin. Pitääkö ne tuosta lastata tuo kärry valmiiksi? En tiedä mitä siinä näkyy, näkyykö siinä mitään. Näkyykö siinä niinkö mitään tässä, mihin se näyttää tämä kamera? Kyllä se vissiin aika hyvin on.
No siitä tuu. Perävaunulle. Eikö siinä ole aika makiat pohojat? Kengän teossa tärkeintä on ottaa hyvät pohjat. Ei vaan hyvät pohjat, kun se olisi kuva, kun meme oli suutari meme. Niin se taisi olla. Suutarihommissa tärkeintä on hyvät pohjat, niin seuraava kuva oli sitten tuhannen päässä makasi siellä verstaan lattia. Oho, sepä ei jaksanutkaan pysyä siellä. Mahto sattua niin keskelle pinnaa, että yllänköhän minä noita päätimmäisiä puita tuolta ottaa. No. Joo, se mikkihomma tosiaan, niin oli kyllä eri mukavan kuulonen ääni omastakin mielestä siinä, tai äänen laatu. Se on jotenkin semmoinen tasaisempi se ääni, eihän se mikään paras mahdollinen ääni meikäläisellä ole. Ei ole, mutta tosiaan kuin mikään entisajan Volvo 740, kun tuo Kaakovaaran Kari siinä puhuu passo äänellä. Ei se ihan sen tasoinen ole, mutta se on semmoinen paljon niinkö tasainen se ääni. Näillä irtomikkeillä, niin se on jotenkin tulee semmoinen, niin kuin nytteihin mulla on tuo mikki tuossa, niin ei se ole samanlainen se ääni. Noissa pöytämikrofoneissa. Tuohon on ihan studiotasoinen. Niitä löytyy YouTubesta niitä testivideoita nuilla mikkeillä, niin on niissä valtava ääniero niissä on. En muista mikä se oli se tubettaja, mikä teki tuota, vai se kun kirjoittaa teikö tuonne YouTubeen vain tuo Rode NT1 5th generaatio, niin niitä tulee niitä testivideoita vaikka minkälaisia, niin jonkun niistä aukasi siltä, niin se muuan tubettaja testasi siinä. No! Niin testasi tosiaan näitä mikkien äänenlaatuja, niin elikkä se puhuu niinkö yhtä kyytiä ja se aina vaihto eri mikin niinkö päälle siihen. Ja oli valtavat erot oli äänenlaavussa, niin joo, pelkästään näillä Roden
Roneen omilla mikkeillä niin keskellä, kun vertasin. Oli myös nämä irtomikitkin siinä testissä. Kaakonvarren karista tuli mieleen, niin sepä tuli taas viikonloppuun. Eipä tätä televisiosta tuu oikein mittaohjelmia, niin sepä tuli taas metsäloita katsottu. No. Sehän nitisee ja natisee. Sorkkuvettä tietenkin lennänyt tuon huomisissa. Saanko minä nuo tuolta? Tulisiko se tuo tuolta pyörittämällä, kun se on pohjapujien päällä? Se saattaisi hyvällä tuurilla olla, että se luistaisi siltä. Maata vasten se ei kyllä tulleahan se sitten. No, josko se tulisiko pohjapuita vettää tuolta matkassa. Joo, no tosiaan, joo niin, kauppareissulla, niin se ilmeisesti kanavan katsoja oli yhtä aikaa kaupassa, kun tunnisti minut. Itsehän ei niinkö tunne tietenkään kettä tuota naamalta ja nimimerkiltään, niin. Se on vähän vaikea itsellä muuta sanoa, vaan että kun tervehtiä vaan takaisin, mutta. Mukavahan tuo nähdä, että omilla selekosillakin on kahtojia. Että jos hän herrashenkimies oli tuota iltaseuvulta, niin terveisiä vai? Niitä aina silloin tällä tulee, että jaa, katsohan honttas terve, niin sitä on vähän itsellä vaikea, että mitä siihen niin sanoo, kun että tietää sitten, että toinen tunnistaa tuota YouTubesta minut ja sitten kun itse ei tunnista toista, niin se on vähän vaikea, että kun ei tiedä mitä sanoo sitten siitä. Siellä ei montaa ole tuota. Montaa on, ne on varmaan yhden, ehkä maksimissaan kahden käyn sormissa on ne, jotka nimimerkin takkaa niin tunnistajia. Tai niin jos tulee vastaan, niin tunnista, mutta tuota. Mutta kun siellä on paljon kaikkea niitä ZXM, W-11DSV, 9957 ja niin. Vaikeapa niitä on yhdistää kenenkään. No, mutta ei meillä nyt ole väliä. Oho. Kato, vähän niin kuin vahingossa tipahti tuossa. Yöperho on koteloitunut. Ilves kuittu. Heti ovat lentelemässä tuossa, kun valot päällä tulee tänne touhua. Perukos kuiva tämä keli, että ei tämmönen kostea, niin tämmöstä kostuu, niin
huhtikuun, 25 astetta huhtikuulle ja sitten voisi vaikka vähän lämmetä. Siis plussa. Onko tuo talouman millä puolelle menossa? Tuo väärälle puolellehan se oli menossa. Joo, se joku tosiaan kommentoi, että nyt tuo Miki hommasi, että nyt on vehkeet viimeisen päälle, että meinaako alavaihtoa, niin jos vaan olisi päivittäin tuommoista hommaa, että 7-8 tunnilla saisi tuossa tietokoneen ääressä saman tilin niin tuota, kuin puun ajamisesta, niin mielellään kuule istuisin kotona tietokoneen ääressä. Voisi sitä käydä puita aina välillä ajamassa. Kesällä, keskellä kesää, niin tiistaina, keskiviikkona ja torstaina kävisi puita ajamassa aurinkoisella ilmalla. Noi ikkästi. Oho. Miten ne tuolleen jarras? Ehkä taas hyvin tulla sieltä, kun on minun jäljiltä nukkunut. Minun jäljiltä on nuo ketingit, ne pitäisi nousta kyllä siihen. Perjantaina oli kahden vaiheella, että minä, että alanko pesemään tätä vehettä vai en. Sitten minä, että ei saatana, että se on ihan tyhjä alkaa nyt pesemään. Tämän viikon vielä lupasi näitä kelejä, niin tota. Se on ihan tyhjä homma alkaa pesemään. Kyllä ne pitää pestä, kun kuivuus vaan nuo kelit. Tai edähän tuossa pikkupakkanen on, kun kuuma vesipesurilla pesseen. Aijaa talliin kuivumaan sitten. Kiikku tuli jalka asettoon Johannes suuntaan. Oh, mitä siellä oli lahoja? Ei, lalalalalala, menee. Laho koemuri. Pätkä siis, ei koko runko, ei ollut. Aivan tuommoista höttöä. Jotenkin kesä oli semmonen minusta, että ei niinkö vehkeet ei hirveästi sotkeentunut. Nyt tuntui, että edellisenä kesänä niin piti paljon useammin pestä. Eihän minä tälle kesälle ole pessykö montako, 3-4 kertaa kun minä pesin sen. Ne pysyy semmosena. Oliko ne sitten vaan lanssit ollut niin hyvällä senssillä, että ne ei oo tuota paskottunut vehke.
harvoin on päästä näin likaiseksi tai niin anna olla vehkeet näin likaisena. Voi minkä mä sille hyvää pestä, kun se on. Tietenkin on se vähempänä tuolta rungon välistä ja tuolta tuo paska, kun pikku välipesu ottaa. Mutta aika hyvin minä, milloin minä? No perjantainahan minä kävin piitteossa. Niin. Sillä ilmaletkulla puhalsin tuota rungon väliä, niin melko lailla lähti hiekat sieltä pois. Ei nyt kaikki tietenkään, kaikkea tullut nuohottua sieltä, mutta tuota. Se on aika tehokas se pilli siinä, millä puhaltaa. Tuossa kapalla. Sillä lähtee ja jotka kävi sillä tai jos seuraajista joku ajaa kappaan, niin suosittelen tosiaan käyttämään suojalaseja siinä, kun puhistaa runkoa, sieltä tulee muuten nyrkin kokoinen kivikin, niin lähtee melko tuota, oho, nyt sillä on kauhia kiviä tuolla. Tuolla vinosta. Oi. Tulee pahaapa lähemmäs sille. Noin. Vai heittää vähän niinku maita myös. Oho, otetaan se siltä samaan vahtiin kuin alettiin. Niin tommonen nyrkin kokoinen kivi, kun se sattuu hyvälle hollille sieltä, niin se pomppaa melko lailla sieltä rungon välistä. Vaikka ei uskoskaan, mutta se lähtee aika vihaas se. No. Miten se noinkin lähti kääntymään väärään suuntaan? Tuollahan etelässä oli jossa tehtaalla, niin se oli piti käydä puhistamassa tuota rungon päälliset, ei sanonut tehtaalta lähteä, niin soittivat perään tuota. Että ei ole autoa ei ole puhistettu tehtaalta lähteä, tai ne autoa suoraan soittanut, mutta näkihän ne, kenen auto se oli ja mittakopilta sitten tietenkin löytävät, että on niillä vartijat seuraavat siellä, niin tietokoneet sinne, niin hän näkee, että minkä yhtiö auto tai minkä yhtiö ajossa oleva auto se oli, niin ne sinne mehtäyhtiö tai kuljetetaan logistiikkafirmalle sitten soittivat, niin teidän auto, tämmönen auto ei käynyt poistamassa runkoa, niin sehän tuli aika äkkiä sitten kuskille kyllä tieto, että on tuota lähetty tuota juoksujalakaa tehtaalta, että ei ole rungon päällisiä puhisteltu. Ja osalla tehtaalla ei ollut ollenkaan puhistusmahdollisuuksia. Ja osassa oli sitten se niin piilossa se puhistuspaikka, että sitä ei tuota heti löytänytkään. Tai se piilossakaan ollut esimerkiksi K-Pilleruutin Jeevlessä, niin sekin oli, lähti purkupaikalta ajamaan, niin ajoi siihen seuraavalle nurkalle, tuota sinne kuorimon nurkalle, niin kuorimon nurkan seinästä läpi tuli ilmaletku sinne pihalle, niin siinä sai puhistaa tuota. Ja oliko Skoog-hallissa? Skoog-hallissa ei tainnut olla puhistusta ja Krumsissa oli Pilleruudilla oli, no sieltä ne soittivatkin jos monestikin peräältä. Tämä ei mulle, minä olen kyllä puhistanut aina, mutta silloin 07, niin on, soittihan ne perään, kun silloin 07, kun oli ekaa kerran ajamassa Krumsissa, niin, tai Krumsiiven kuormia, niin
Että kun ei ollut mittatietoa semmoista puhdistushommista, niin sitä vaan lähti lasettelemaan ja ajoi tehtaalta ulos. Niin siinähän ei pitkään mennyt, niin sehän oli tullut soitto, että tämmönen teidän viininpunainen Volvo lähti siltä puhdistamatta runkoa. Lähtikö ne kaikki sitä matkaa? Ja sahoillahan ei oo missään, että se on omassa vappassa, omassa tahossa. Minä ruukaan yleensä. Yleensä ruukaan sitä mukaan puotella issaammat roskat tuossa. Kun niin puu on saanut kyytistä pois, niin on käynyt puottelemaan. Sama Kaasporissa ei niin jonkun hyvä oksa, jos sattuu siinä maassa olemaan purkupaikalla, niin oksalla on sitten kaapinut tuolta auton rungon päältä, niin mitä on lähtenyt. Parempi se on siihen puottaa, kun se tuonne kylätien varsinkin pöllyytelleen ja kylien läpi ajiaan. Kauhea siivo on joka paikassa sitten. Oho, tippuukohan se tuo oksa tuota pohja. No. Nyt se tippuu. Joo, ja sitten tosiaan siitä, että kun muistan noita paikkoja niin hyvin, niin olen sanonut aikaisemmin, niin kyllä ne muistaa tuonne, kun tallentaa sitten, niin. Ja kun ehtii Facebookista, niin siinä on kuvateksti, on kertoo, niin niitä vaan pallaa lentä asioita mieleen. Esimerkiksi henkilöautolla, kun ajaa Suomessakin jossain henkilöautolla samalla seuvulla, missä on joskus puita ajanut, niin se vaan tulee yhtäkkiä mieleen, että katsotaan tuoltakin ajettiin, että tuolla oli perkele, että tuolla se oli joku hankala kääntöpaikka tai jotain muuta vastaavaa. Ja kyllä ne mieleen tulee nuo paikat, kun näkee vaan maiseman tai sitten tuota kartan vaikka näkee. Niin. Mikähän se mulla oli vielä vaatehommasta. Niin, se logo-homma tai tuo painotus, tuo fonttu. Niin. Tämähän tällä hetkellä ei pysty laittamaan mitään lisää sinne, että se on tuo yksi ainut, mikä on. En tiedä sitten, kun siellä on niitä eri tasoja, kun tarpeeksi jos myyvän kampetta, niin sitä nousee eri tasolle siellä. Eli ratinkin nousee, niin reitinkin nousee, niin en tiedä, pystyykö silloin laittamaan lisää sinne, mutta ainakaan ei vielä ei pysty lisäilemään sinne niitä logoja. Ja se on tuo yksi ainut on tällä hetkellä niin saatavilla. Tuossa on semmoinen hyvä jytikkä tuohon laitapuuksi.
Voisi olla. Paksuus ainakin passaa aika hyvin. Oikaa, onko tehty? Ihan niin kuin oli tehty sitä varten, että se laitetaan siihen. Noin, jopa ne voisivat jotta ohuita riuhuja tuu. Pikkunen kuoppa tuossa. Siihen niin. Aina tietenkin ihan harapuuhan siihen sattuu tuu. Uskaltaakaan toi jättää tuu. Tää meikäläinen tuurilla tietenkin pyörähtää siitä. Se on joku sähköjohtomatkassa sitten. Pannaan vaan tuonne mahdollisimman kauas, niin se ei ainakaan ennen. Uudemman kerran tussi. Pysyykö se siellä? Pysyykö se? Oli melkein tuli taas paino tuohon kärryyn, niin vähän parempaa puuta siihen. Ei aivan, mutta melkein. Oikoo, nyt oli painava koro. Täällä ei se ollutko 500, kun tuntuu vaan. Nostin vähän reilulla vauhdilla. No. Kaavetaanpa tänne röyhkeästi tuolta niin. Hyviä puita on tuohon nivuun päälle, niin mukava laitella, niin ärsyttää tuohon päälle, että riuvuja asetella, kun on semmoisia vänkkänäitä, jotka ei halua, ei yritäkään asettua mihinkään, millekään mallille. Oho! Nuo vielä puuttuu tästä. Oho, miten se noin kääntää puokin? Jaa, se meni tuolta tuon latvaton. Väärää rakoossa. Olisiko siinä vielä semmoista hyvää jinkkyä tu? En minä ala enää laittamaan sitten. Jos ei nyt löydy joku hyvää täältä yksilöä tuohon. No! No niin, noinhan se tekee, kun yrität alkaa siivoamaan sen joku
vimpa on sillä. No. Vähän niinkö heittämällä sinne. Siinäpä aloika ei se enää se tippu. Tuo kolo kuitenkin sortuu tuosta. Sinne ei jää niin ja siitä on kettingit nostettu. Ja pannaanpa ne valaamiksi oikeisiin kohtiin. Ei tarvi enää alkaa siirteli. Ei tarvi nosturin päällä kettinkiä ja vettä, niin ei tarvi tuon taidon alle niitä laadi. Tai jättää siihen jämittöön polttoaineasemalle melkein nosturi. Tää jos joskus maailmassa, kun saavi tämä, jos tämä jäävi sinne verstaalle tämä auto, niin oi oi oi, mikä siellä. Mennään tuon vähän sivuun päin tuota kohdalla. Niinkö siellä oli mukaan pitkiä koivuja? Ei tarvi matalia siltojen alitemmen. Semmonen. Minäpä lähden sitoamaan tuota. Tuossa pimmässä ei varmaan näe mitään. Katsotaan mä tuossa. Lissää sitten. Thank you.
Mitä ne huutelee siellä? Tää on paljon se vähän tota... Lyönpä vähän menoo vettä, joo. Ei oo vielä Smurfit kappa muuttanut uutta nimeä tuohon seinään, kun sehän on. Mikä se on? Ykkös. Mikä se on? Smurfit Westrockia se on nykyään. En tiedä mistä johtuu nimen muutos, mutta niin on tapa. Katohan portaali on lähtenyt. On minä vissiin vähän tota puomi sattunut olemaan korkealla. Sairaalan kyltti, se on varmaan tuosta isolta tieltä. Joo. Joo, hyvin meni metästä tulla ulos, ei se yrittänytkään tuota kaivatella. Se on vaan tyhjänä kun ajoo, niin se tuntui, että se oli pehemmät se tie, vaan ei se kun kuorma oli päällä. Niin ei muuta kuin antoi tulla vaan. No siihenkö jää vielä joku saatanan tupastu. Mä tuonne rungon päälle. Huhhuh, kun haisee tuo teha. Oh, se on rahaa mikä tuoksu. Kello on, oh, mitähän se on. Mahtaa puoli viien korvilla olla. Ajan tuohon luulle, niin siinä kerkee puolentoista tunnin unet ehkä ottamaan. Jaksaa ajella kotiin sitten. Henkilövaunulla, en tiedä mikä sieltä tulee. Joku auto sieltä vissiin saapi. Se oli jo perjantaina tarkoitus mulla jättää tämä, mutta se tota, ei ollut autoa millä tulla pois. Niin. Se meni vähän tälle. Vituuksi tämä homma, että pitää keskellä yötä lähteä aamuvuoroon. Tässä on vielä vanhan liiton korttiautomaatti. Tato näyttö on. Näyttö on vielä vanhaa koulukunta. On siinä kuitenkin tuo. Perkele, mikä se on tuo. Kun näytetään vain tuossa etälukuhomma. Tarvitko piipata vaan. Meillä on niin vanha tuo kortti, niin ei. Ei tota... Oo tuota sitä piippaustoimintoa. Oho.